soitan sulle vähän myöhemmin. Oh, yes. Hei, ja kaikki hyviä ja kaikki hyviä. Ja. Mä oon just menossa Kesoon. Ootsä kuullut ohjaamossa? Joo, mä oon menossa jokin ohjaamaan. Hei, mut kuunnelkaa, mä oon JD ja me ollaan nyt menossa käymään ohjaamossa. Se ohjaamo, jossa oli tässä. Valitsin nuolella. Joo. Eli tässä. Ah, hei, kato, tossa ohje. Oo, oh, okei, eli pitää etsiä 17. Joo, noin luoli näppäimillä kai. Tos, ja sit paina hälytys, joo. Joo, eli sitä ovikelloa siinä. No niin. Ah. Yes. Yes. Moikka. Moikka. Mä oon Katri. Mä oon JD. Moi. Afe. Meillä olikin varmaan aika lähtunaa, oli. Niin tuu sää mun mukaan. Yes. Moi, mä oon Tommi. Rafael, tuu sää mun mukaan. Okay. Ohjaamo on matalan kynnyksen palvelupiste alle 30-vuotiaille nuorille. Tältä saa apua työnhakuun liittyvissä asioissa sekä koulutushakuun liittyvissä asioissa. Voidaan tehdä ihan hakemuksia oppilaitoksiin yhdessä nuoren kanssa tai sitten, jos on kokonaan se ala mietinnässä, että mitä haluaisi opiskella. Täältä löytyy myös hyvinvointiin liittyvissä asioissa nuoret saa apua, eli jos on jonkinlaista haastetta siinä elämänhallinnassa. Ja mikäli täältä ei kaikkiin kysymyksiin löydy vastausta, niin sitten me yhdessä nuoren kanssa etsitään ne oikeat vastaukset. Hei, me käytiin mun friendin kanssa äsken tuolla ohjaamossa. Hän sai löydetty sieltä jotain uusi juttu ja mä sain mun koulujuttuihin apua. Nyt koulujutut meni kunnolla. Yes. Mut hei, Turusta löytyy myös semmonen kuin etsivä nuori. Eli se auttaa, jos sun kaveri ei kiinnosta lähteä kotoa mihinkään, tai sitten ei kiinnosta koulu, tai muutenkin se tarvii apua jossain, niin etsivä nuori auttaa niistä kyllä. Ja myös lakiasioissa auttaa semmonen kuin sosiaaliasiamies, se hoitaa kaikki lakijutut ja tollaset, just jos tulee jotain ongelmia tai ei tiedä kaikki oikeuksia. Ja myös oli mikä? Sitten löytyy semmonen vielä kuin mielenterveystalo. Joo. Siis sen nettisivuille kun menet, niin sieltä löytyy, jos masentaa, jos on vähän huono olla, jos haluat jotain muutakin apua tuommoisiin mielenterveysasioihin, niin sieltä löytyy, he varmasti osaa auttaa sua. Yes. Hei, tärkeintä on se, että uskaltaa puhua. Koska täällä on oikeasti ihmisiä, jotka haluaa auttaa teitä. Uskalla puhua.